Mielenkiintoista. Tämä on mun ensimmäinen ja toivottavasti ei viimeinen katsaus lähiaikojen hyvinvointia käsitteleviin uutisiin, jotka on osuneet mun omin mentaalivalmentajan silmiin. Ja oikeastaanhan tämä ei ainoastaan ole mielenkiintoista, vaan myös kehonkiintoista, koska keho ja mielihän kulkee erottamattomasti yhdessä. Eli tarkoitus mulla on koota noin viikon mielenkiintoiset uutiset yhteen, ja sitten herättää tämän videon jälkeen vähän keskustelua näistä viikon varrella myöskin tuolla linkkariprofiilissa. Kaikenlaista mielenkiintoista keskustelua, johon toivon, että osallistutte aktiivisesti joko jo tähän videoon kommentteja heittämällä taikka sitten myöhemmin. Ja eri mielipiteet on myös hyvin sallittuja. Eli mä toivon, että tästä formaatista löytyy jatkossa mielenkiintoista asiaa ja hyötyä keskustelun herättäjänä ja yleensäkin ihan tiedon valitteena, koska uutisia ainakin omille silmille tulee niin monesta tuutista, että on vähän sitten niputettu niitä tähän yhteen. Mä itse olen siis mentaalivalmentaja ja mun vahvuus on avoin mieli ja tiedonjano. Eli kolikon toinen puoli on siinä tapauksessa uutisnälkä ja ajoittainen ehkä jopa addiktio, josta mä oon pyrkinyt välillä eroon. Kaikki on siis mulle mielenkiintoista. Ja nyt mä ajattelin sitten yhdistää tämän mun oman tiedonjanon ja nuoruuden ammattihaaveeni, joka oli toimittaja. Katsotaan, mitä tästä tulee. Omaksi oppimisen iloksihan mä tätä teen ja toivon, että joku innostuu myös seuraamaan mukana, että millaiseksi tämä mun oppimisseikkailu kehittyy matkan varrella. Eli tervetuloa seuraamaan mielenkiintoista seikkailua matkaa. Menneellä viikolla mun uutisfiidistä löytyi muun muassa seuraavaa mielenkiintoista asiaa. Ensimmäisenä Työterveyslaitoksen tutkimustulokset siitä, miten menee Suomi. Ja sitten samasta aiheesta Hesarin jatko, miten etätyö ei enää heikennä suomalaisten työhyvinvointia. Ja Hesarissa myöskin työterveyslääkäri Merja Roos, liikuntaseteleillä ei ratkota työn sujuvuutta. Tätähän jaettiin aika paljon linkkarissakin. Ja sen jälkeen katsotaan sitten Mielenterveyden keskusliitto ilmoitti julkaisevansa uuden avoimen ja maksuttoman verkkokurssin uupumuksesta. Ja sitten jatketaankin psykologi Joni Mielikäisen matkassa, miten pääsee eroon sosiaalisten tilanteiden pelosta. Ja viimeisenä sitten Jani Kaaro kertoo, miten unitiede on kääntynyt ylös alasin tuossa raportin artikkelissa. Ekaksi mennään tähän, miten Työterveyslaitos, miten Suomi voi. Tämä on tutkimushanke, joka tuottaa ajankohtaista tietoa työhyvinvoinnin kehittymisestä. Tätä tutkimusta on julkaistu vuodesta 2019 puolen vuoden välein ja viime viikolla julkaistiin nyt viimeisimmät tulokset, mitkä kertoo, että työhyvinvoinnin lasku on talttunut. Työn imu, tylsistyminen ja työkyky on edelleen pandemia heikommalla tasolla. Joka 10 meistä on todennäköisesti työuupunut ja 15% on uupumuksen riski. Ja mikä tietysti huolestuttavinta, niin alle 36-vuotiailla niin joka 3 on työuupumuksen oireita. Ja irtisanoutuminen, se halukkuus siihen irtisanoutumiseen ja yksinäisyyden tunteet on säilyneet suunnilleen ennallaan, mutta nukahtamisvaikeudet on vähän lisääntyneet tämän tutkimuksen mukaan. Mutta tuloksissa ei kuitenkaan ole mitään järisyttävän suurta eroa siihen puolen vuoden takaiseen. Se, mikä vähän huolestuttaa, niin työssä oppimisen mahdollisuudet on kuitenkin heikentynyt jonkun verran, mikä tarkoittaa sitä, että se työn imun kannalta se on tietysti tärkeää, että se oppimismahdollisuudet säilyisi hyvällä tasolla. Ja totta kai erityisesti tässä nyt mietityttää se, että minkä takia nuorilla aikuisilla työkyky on laskenut vanhempien työntekijöiden tasolle. Mitä se mahtaa tarkoittaa meidän tulevaisuuden työelämälle. Lisäksi tässä tutkimuksessa selvisi, että esihenkilöiden irtisanoutumisaikeet on vähän yleistyneet, vaikka esihenkilöt työntekijöitä useammin kokeekin työn imua ja työkyky ylipäätään on parempi kuin ihan työntekijöillä. Eli esihenkilöt kokee, että heillä on enemmän voimavaroja, itsenäisyyttä, oppimismahdollisuuksia, heidän arvot sopii paremmin yhteen sen tehdyn työn kanssa, on myönteisiä odotuksia, vähemmän fyysistä rasitusta ja työn määrää. Yhteisöllisyyden määrä siellä oli hiukan laskenut. Ja työntekijöille se pystyvyyden tunne oli vahvistunut lievästi, mutta huoli oman työn tulevaisuudesta kasvoi, mikä tietysti varmaan näinä taloudellisina aikoina on aika luontevaa. Kaikilla kyynistyneisyys työtä kohtaan ja kognitiiviset häiriöt on lisääntynyt koronan jälkeen.
Mikä myös vielä mielenkiintoista, niin ylempien toimihenkilöiden mittarit on parantuneet selkeästi, vaikka muilla on heikentynyt, ja ylemmillä toimihenkilöillä on vähemmän kuormittavia työn vaatimuksia ja enemmän he tuntevat, että heillä on voimavaroja käytössä. Eli tällaisilla otsikoilla, miten Suomi voi tällä hetkellä työelämässä. Ja sitten Helsingin Sanomat tästä tosiaan jatkoi, miten etätyöstä ei enää löytynyt työhyvinvointia heikentäviä tekijöitä. Eli etätyöllä on havaittu myönteisiä vaikutuksia, mutta ne ei välttämättä näy pitkäaikaisesti. Eli tutkimusprofessori Jari Hakanen, joka oli tuossa Työterveyslaitoksen tutkimusryhmässä mukana, niin kertoi, että etätyötä tekevät kokee vähemmän työn kuormitusta, työristiriitoja ja tunnehallinnan häiriöitä. Tunne reilusta kohtelusta oli yhteydessä etätyön tekemiseen, mutta selittäviä tekijöitä sille ei lähdetty arvailemaan, mutta tietysti se reiluuden tuntemus on kyllä tärkeä työtä tehdessä. Pitemmällä aikavälillä etätyö ei ole vaikuttanut juurikaan positiivisesti ja negatiivisesti, ja se voi Hakasen mukaan kertoa siitä, että etätyöstä on tullut osa meidän arkipäivää. Ja on myös mahdollista, että siellä työpaikoilla on löydetty etätyötä tukevia käytäntöjä, jotka ylipäätään ylläpitää ihmisten hyvinvointia ja työmotivaatiota. Samassa Hesarin haastattelussa tutkimusprofessori Tuomo Alasoini toteaa, että etätyön vaikutusta siihen tuottavuuteen on kuitenkin vaikea mitata. Eli vaikka yksilötasolla etätyöntekijät arvioi, että heidän tuottavuutensa on noussut, niin se ei välttämättä näy sen koko työpaikan tuottavuudessa, koska organisaatiotasolla tulokset riippuu aika paljon siitä, miten tehdään yhteistyötä. Miten opitaan toisilta ja miten kehitetään uusia innovaatioita, ideoita, miten ollaan vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Ja miten tämä sitten linkittyy siihen, että jos tavataan kasvokkain vähemmän, niin tässähän oikeastaan tullaan mun mielestä siihen, että miten se tuottavuuden kasvu sen yksilön hyvinvoinnin jälkeen on sitten sen työympäristön vastuulla. Eli jos yksilö voi hyvin, niin miten sitä työtä on sitten organisoitu ja johdetaan, niin se antaa mahdollisuuden sen yrityksen parempaan tuottavuuteen. Tästä oikeastaan jatkuukin hyvin Helsingin Sanomien artikkeli, jossa työterveyslääkäri Merja Roos sanoi, että jumppaa ei auta, jos työpaikalla hommat ei toimi. Eli tämä oli myöskin tämä Työterveyslaitoksen tutkimus tämän uutisoinnin pohjana. Ja Roosin väitteiden myöskin. Eli hän väitti, että suomalaiset työnantajat on erittäin kiinnostuneita kyllä työntekijöidensä hyvinvoinnista ja tiedostaa jopa hyvinvoinnin yhteyden siihen tuottavuuteen. Mutta kuitenkin, että rahat menee vähän väärin, ne kohdistuu semmoisiin toimenpiteisiin, joita kuvitellaan parantavan kokonaisvaltaisesti työntekijöiden hyvinvointia, mutta tosiasiassa nämä rahat menisivät isolta osin hukkaan. Eli Roosin mukaan työhyvinvointi ymmärretään liian kapeasti ja keskitytään lähes pelkästään työntekijöiden elintapojen parantamiseen ja erityisesti sieltä liikuntaan. Ja tosiasiassa ne työsuhdepyörät tai liikuntasetelit ei kuitenkaan ratko sen työsujuvuuden ongelmia, jotka Roos näkee olevan se työhyvinvoinnin kulmakivi. Eli työn organisointi, työvälineet, roolitus, vuorovaikutus, miten hommat hoituu, on se tosiasiallinen ongelma, ja Roos näkee liikuntasetelit ja työsuhdepyörät semmoisena työsuhdeetuina, jotka liikuttaa lähinnä niitä, jotka liikkuisi muutenkin. Ja niillä parannetaan lähinnä työnantajan mielikuvaa. Sitten kun nämä haasteet viedään elintapoihin, niin se on yleensä yksilön ongelma, kun oikeasti kyse on enemmän työpaikasta ja sitä kollektiivisesta hyvinvoinnista sillä työpaikalla, Roosin mielestä. Liikunta ei ole yksin ratkaisu kaikkeen, ja sitten Roos oikeastaan erottelee sen, että usein johtajat on läpikäynyt melkoisen prässin ja vaatii myöskin niiltä työntekijöiltään aika paljon, eikä välttämättä osaa itse asettua työntekijän asemaan aina. Eli jos he on saaneet avun triathlonista, treenaamisesta, niin se ei välttämättä ole kumminkaan se oikea apu kaikille muille. Eli tiimin kyvykkyys on kiinni jostain muusta kuin siitä liikunnan ja jumppatuntien määrästä. Ja Roos muistuttaa, että pienilläkin muutoksilla työn organisoinnissa voidaan saada isoja tuloksia aikaan. Keskeistä on kokemus siitä työn hallinnasta. Jos hallinta tai hallinnan tunne vähenee, niin sillä on automaattisesti nopeasti vaikutuksia uupumusriskin lisääntymiseen. Ja
Myöskin sen uupumuksen Roos näkee liian usein yksilön ongelmana ja painottaa siitä, että se yleensä tarkoittaa koko työyhteisön asiaa, jolloin toipumisessakin sillä työyhteisöllä on iso rooli. Eli mitä sitten työterveyslääkäri ehdottaa lääkkeeksi, niin sitä, että organisaatioiden toimintatapoja pitäisi tarkastella jatkuvasti ja olla valmiita tekemään muutoksia nopeammin kuin tällä Suomessa niin tuttujen suunnitelmien ja hyvin suunniteltujen insinöörikaavioiden pohjalta, jotka saattaa sitten jo käyttöön otettaessa olla nopeasti muuttuvassa maailmassa vanhentuneita. Ja uupumus on tosiaan noteerattu myöskin Mielenterveyden keskusliitossa niin tärkeäksi aiheeksi, että he ovat julkaisseet uuden avoimen ja maksuttoman verkkokurssin uupumuksesta. Eli sen nimi on Uupumus kuin iloton erämaa, ja se on 60 uupumuksen kokeneen ihmisen ja liiton ammattilaisen yhteistyönä syntynyt kokonaisuus. Kokonaisuus pitää sisällään video, podcast, teksti- ja kuvitusmateriaaleja, joissa on ihmisten aitoja kokemuksia työuupumuksesta. Juuri on myöskin auennut lukupiiri, joka mahdollistaa myös keskustelun muiden uupumusta kokeneiden kanssa. Eli kurssilla tuodaan esiin, miten vaikea uupumusta yleensä on tunnistaa, miten sen aiheuttajat voi olla moninaisia, ja siellä voi sitten verkostoitua muiden uupumusta kokeneiden kanssa. Tapahtumia siihen liittyen 23. heillä on Insta-live, jossa on työssään uupuneet kuormituksesta kukoistukseen, ja 25.3. hyvinvoinnin iltakoulu toivoa työuupuneille. Nämä kaikki tiedot löytyy siis Mielenterveyden keskusliiton sivuilta mtkl.fi. Ja tämän palvelun nimi on Uupumus kuin iloton erämaa. Sitten siirrytään Ilta-Sanomien uutiseen, jossa psykologi Joni Martikainen antaa neuvoja, miten pääsee eroon sosiaalisten tilanteiden pelosta. Eli pelko pois. Martikainen on itse jännittänyt nuorena ja koki olevansa vääränlainen. Eli hänen tämä tausta pohjautuu myöskin omakohtaisiin kokemuksiin. Ja hän on kirjoittanut kirjan, joka ilmestyy maaliskuussa, jonka nimi on Rohkaisukirja ujoille. Eli sen takia artikkelikin varmaan on nyt kirjoitettu. Martikainen kertoo, että joka 4. ihmisellä on ujon ihmisen hermosto, joka aiheuttaa helposti sosiaalisten tilanteiden pelkoa ja ahdistusta. Ja hän antoi artikkelissa neuvoa jännityksestä lieventävistä keinoista ja jännityksen sietämisestä. Eli kuinka se keino on siinä, että kohtaa sen jännityksen, jolloin saa voimavaroja myöskin sitten käyttää niitä vahvuuksia. Psykologi Martikaisen ahdistuksen ja masennuksen seassa pinnalla pitävä voima on ollut kova työnteko. Eli kunnianhimo tai unelmointi paremmasta elämästä on auttanut hänet voittamaan tätä sosiaalisten tilanteiden pelkoa ja ujoutta. Ja hän onkin päättänyt opiskella nimenomaan psykologiksi, koska se oli hänen unelma ja se työ toi merkitystä. Siellä oli monenlaisia vaiheita, että se ei ollut ihan niin yksinkertaista niin kuin meillä kaikilla välillä, että ei mennä ihan niin kuin suoraan sitä omaa tavoitetta kohti. Ja 4/4 vauvoista säikähtää herkemmin Martikaisen mukaan, ja sympaattinen hermosto on säädetty herkemmälle. Ja päiväkoti-iässä reaktiot muuttuu yleensä sosiaalisiin tilanteisiin. Eli mistä sitten tunnistaa, että onko itsellä tällainen hermosto ja ujoutta, niin jos menee helposti lukkoon keskipisteenä olemisesta tai uudet tilanteet nostaa sykkeen pilviin, niin kuuluu tähän ryhmään. Salpautumista voi tapahtua myös silloin, jos ihminen tulee tilanteeseen yllättäen tai vakavasta aiheesta aletaankin yhtäkkiä vitsailla. Eli Martikaisen tässä rohkaisukirjassa ujoille sanotaan, että ujoutta ei tarvitse muuttaa, vaan suhtautumista siihen. Tämä on taas meidän länsimaisen kulttuurin haaste ja tämmöinen ominaisuus tällä hetkellä, eli mistä pitäisi oppia pois. Eli jos lapsi kokee, että hänessä on jotakin väärää, niin se johtaa helposti negatiiviseen itsearvostukseen. Eli kun me ollaan yksilökeskeisessä kulttuurissa, niin Martikaisen mukaan nämä ujot ihmiset onkin yhteisökeskeisiä ihmisiä. Ja silloin he kokee välillä viallisuuden tunteita tässä meidän yksilökeskeisessä kulttuurissa. Ujous ei kuitenkaan ole heikkoa itsearvostusta tai sosiaalisten taitojen puutetta, se voi olla jopa päinvastoin.
Eli ujolla saattaa olla paremmat sosiaaliset taidot, koska he kuuntelee myös muita. Ja heidän empatiakyky toimii sosiaalisen älykkyyden ytimenä ja mahdollistaa luovimisen monimutkaisissakin ihmisten tarpeiden verkostossa. Ja monilla ujoilla onkin erinomaiset diplomatiataidot. Ja miten sitten se hermosto tottuu niihin sosiaalisesti pelottaviin tilanteisiin, niin kun niitä kohtaa riittävän usein ja säännöllisesti? Toiminnan muuttaminen on helpoin reitti vaikuttaa sosiaalisen jännittämisen tunteeseen Martikaisen mukaan, mutta ensiksi tarvitaan kuitenkin se suunta, mitä kohti halutaan mennä, että onnistuu löytämään sen motivaation mennäkseen siihen suuntaan. Ja sosiaalinen välttely on pahinta, mitä jännittävä ihminen voi itselleen tehdä, eli se vaan pahentaa ahdistusta pidemmällä aikajänteellä. Artikkelin lopuksi Martikainen kertoo vielä ujoille vinkkejä, miten helpottaa sosiaalista jännittämistä, ja muistuttaa, että 3/4 meistä on jännittänyt joskus, ja 1/4 meistä on syntynyt maailman ujon ihmisen hermostolla varustettuna. Sitten raportin artikkelissa vielä tähän loppuun. Jani Kaaro kertoo, miten unitiede on kääntynyt ylösalaisin. Eli sitten kun luet seuraavan kerran jostain, että kuinka monta tuntia yössä pitää nukkua, niin ei välttämättä kannata uskoa ihan kaikkea Jani Kaaron mukaan. Lööpeissähän me nähdään paljon unettomuusepidemia-aiheita ja kuinka unilääketiede on tällä hetkellä aika paljon nousussa ja sitten järjestetään erilaisia unikursseja myöskin. Ja tämän unettomuusepidemian syyksi meille kerrotaan, että me tuhotaan itsemme ja unemme elämällä luonnollisten rytmien vastaisesti. Metsästäjäkeräilijät eivät ole kuitenkaan käyttänyt keinovaloa tai murehtineet maailmanpolitiikkaa, niin me ajatellaan, että he on nukkunut luonnollisesti ja liikkuneet ja syöneet terveellisesti ja sitten nukkuneet enemmän ja paremmin. Mutta me länsimaiset nukutaankin paljon enemmän ja paremmin kuin metsästäjäkeräilijät tai mitkään muut alkeellisissa oloissa olevat yhteisöt. Eli me ollaan kehitetty tästä nukkumisesta tämmöinen taitolaji, josta metsästäjäkeräilijät on voineet vain haaveilla. Tämä tutkimustulos on kanadalaisten antropologien David R. Samsonin ja Leela McKinnonin nukkumistutkimuksesta, ja se on julkaistu tällaisessa kuin Proceedings of the Royal Society B-sarjassa. Siinä on tutkittu 54 eri kulttuuria, joista on hyödynnetty sitten aktiivisuusranneketta ja tutkittu yli 5000 henkilöä 21 maasta. Ja tämän tutkimuksen tuloksena osoitetaan selvästi, että länsimaissa nukutaan pidemmin ja paremmin kuin metsästäjäkeräilijäyhteisöissä, eli teollisuusmaissa keskimäärin 7,1 tuntia yössä, kun ei-teollistuneissa yhteisöissä vain 6,4 tuntia yössä. Eli länsimaiset paitsi nukkuu pidempään, myös viettää sitä makuullaoloajastaan suurimman osan unessa. Eli me ollaan alettu nukkumaan pidempään vasta teollistumisen jälkeen, vaikka meidän oppikirjoissakin on väitetty päinvastaista. Eli meidän nukkumisen edellytykset on viime aikoina parantuneet. Ja metsästäjäkeräilijöiden siltikin tiedetään olevan hyvin terveitä. Eli ne lyhyet yöunet ei nakerra heidän terveyttä, niin miksi meidän kohdalla sitten pitäisi olla toisin? Mikä siellä on erottavana tekijänä, niin vuorokausirytmi niillä metsästäjäkeräilijöillä oli hyvin samantahtista valon kanssa. Eli länsimaissa tässä rytmissä on paljon enemmän hajontaa. Eli meidän terveysongelmat kenties liittyy siihen meidän elämäntyyliin, joka ei ole synkassa biologisen kellon kanssa. Ja sen lisäksi me on ruvettu odottaa siltä unelta enemmän. Eli me mitataan sitä unenlaatua vaan kvantitatiivisesti sen sijaan, että me kiinnittäisiin huomiota siihen, minkä verran me saadaan erityisesti luonnonvaloa aamuisin. Sitten tässä artikkelissa vielä esiteltiin semmoinen pieni pilottitutkimus vuodelta 2017, joka osoitti myöskin, että luonnonvalo on nukkumisen vahva tahdistaja. Ja lisäksi Kaaro vielä vertaisi meidän unitottumuksia eläinkuntaan ja toteaa, että moniin eläinserkkuihin verrattuna me ollaan melko vähäuninen laji ja me ollaan sopeuduttu tähän meidän vähäunisuuteen. Mukavat sängyt ja hiljaiset makuuhuoneet on lisännyt sitä meidän unessa viettämää aikaa, mutta ne on pikemminkin meidän kulttuurinen etu kuin biologinen tarve. Eli ei kannata siis huolestua Kaaron mukaan lyhyiden unien vaaroista ja tehdä siitä unettomuudesta välttämättä itselleen sitten sellaista ongelmaa, mitä se ei ole. Nämä metsästäjäkeräilijä himba-kansa myös nukkuu 5 tuntia yössä ja ne on erittäin terveitä ja onnellisia ihmisiä tutkimuksen mukaan.
Eli tässä siis mielenkiintoista sisältöä tällä kerralla. Jatketaan keskustelua kommenteissa ja linkkarissa ja seuraavalla kerralla sitten uutta mielenkiintoista asiaa. Pysy kanavalla.